Hei, olen Martti. On aurinkoinen päivä. Lähetän sähköpostia. Kone hajosi. Mitä? Piip! Se toimii taas. No niin, kutsut on lähetetty. Ai, kannettavaan tietokoneeseen tuli viesti. Luen sen tuolla uudella nettiyhteyspisteellä. Ai, se kaverini kutsui minut kylään. Tietysti minä menen sinne. Käyn vain ensin hakemassa pilvenpiirtäjästäni hienomman paidan. Siis se pilvenpiirtäjä on kotini, ei minun omani. Hehehe. Näköjään kaikki kaverini pääsivät tulemaan. Juu, apua! Yksi minun kavereista nukkuu roska-astiassa ja hän ei huomaa, että roskissetä vie hänet mennessään ja hän liiskautuu. Nyt keksin hyvän suunnitelman. Nukuinko minä täällä roska-astiassa? Kyllä nukuit. Olit vaarassa pudottaa sinne roskisauton sekaan ja jäädä liiskaksi. Siis mitä sä hommaat? Kaadat tämmösen hyvät työntekijän. Hää! Au. Ja kun mä siis pelastin ton pikkujätkän, joka tuolla on. Siis ton vai? No sori, mä en tiennytkään. Sori, että mä kaadoin sut. Sä saat 100 lahjaksi vastineeksi. En mä tarvi. Se on ihan liikaa. Tule. Mennään odottamaan muita. Kop, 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 kop. Ai, he tulivat. Menen avaamaan.
Bla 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 bla. Hei! Hei, nyt minä puhun tämän videon loppuun. Kiitos katsojille ja loppu.